So, mä tein hieman matematiikkaa. Ja tässä kohtaa on olemassa 128 eri abilityä, joka voi olla yksittäisellä Pokemonilla. So, chanssi, että yksittäisellä Pokemonilla on Wonder Guard, on about 0.8%. Sinodexissä on 493 Pokemonia, mikä tarkoittaa, että about 4 Pokemonilla per randomisettu seedi pitäisi olla Wonder Guard, joista sulle on nyt tullut vastaan 3. So, teoriassa, todennäköisyyksien mukaan, täällä on vielä yksi Wonder Guard-hirviö jossain. Mä en halua tietää, mikä se on. Mä en halua. Teoriassa, koska joka Pokemonilla on 2 kykyä, tuo numero pitäisi tuplata. So, teoriassa täällä voisi myös olla vielä 5 lisää, mutta katsotaan, jos me ikinä löydetään enempää niitä. Mä suitan sua, jos sä... Anyway, Arska on traumatisoitu. Syytä matematiikkaa. Matikan vika on kaikki. Tervehdys kaikille, minä olen Blizzardska ja tervetuloa takaisin Pokemon Platinum Randomizer Combo Lock -haasteen pariin. Viime kerralla me otettiin Daphnin Pokédexi takaisin, opetettiin lentotekniikka meidän Harjamalle, puhuttiin vähän uusista Sinnohin liittyvistä peleistä, ja puhuttiin vähän, kuinka huono on Metroid Other M, ja me menetettiin 2 Pokemonia, ja tonne mun partyyn oli ilmestynyt tasan tarkkaan vain 1 Pokemon tonne korvaamaan, ja siellä on Arja-niminen Spinarak. Ihan vaan, koska Astakaan täytyy välillä miellyttää. Silloin XP-seeri, se on jolli, silloin Battle Armor, sitä ei pysty krittaamaan mikään, se osaa lentää! Hämähäkki lensi taivaalle. Oh yeah. Nyt me pitäisi löytää miespuolinen kandidaatti tuolta luonnosta, ja sehän löytyy täältä Valor Lakefrontilta, mistä meidän jaksomme lähteekin käyntiin. Niin etsitäs täältä vähän urosta, eli myös hämähäkille vaimoksi. Mieheksi, ei vaimoksi. Anteeksi, mulla menee pääsekaisin. Viime jakso oli aika traumaattinen. Wow. Viime jakso on saanut Arskan vieläkin sekaisin. Well, me tulivuori lehmää ikävä kyllä toimi. Joo, toi ei ikävä kyllä toimi, koska tuli ja ground eivät ole meidän listallamme, ikävä kyllä. Se on sen analogian suuri backlash, että vaikka sä haluisit napata nämä Pokemonit, niin sä et saa. Se ei ole sun tyypityslistallas, ellei sinne ole päätyneet sinne. Mutta täällä on ihan mukavia tyypityksiä tässä runissa kuitenkin, että... Ei! Ei! Äiti! Auta! Helpi! Yksiä ja mukavia koikkauksia. Helpi! Apua! Tää on painajainen! Mun mielenterveys ei kestä tätä enää! I'm so done! Hei! Unohtu viime episodista sanoa, että päästään kuulemaan Sinnohin soundtrackia. Speed boost. Nyt seis! Speed boost jalka, se on hyvin nopea. It's dead. So beat. Siinä olisi ollut liian voimakas mieskandidaatti, mutta ei sitä saa pyydystä muutenkaan. U-turn! Kieltämättä. Yeah. Ja mitä täällä ollaan oppimassa? Mitä? U-turn. Kyllä, me päästään karkuun myös. Se voi lentää ja se voi palata. Lähettää myrkkytyyppejä myrkyttää jonkun. Ai ihana. Jamblaf. Ikävä kyllä, se ei ole listalla. Mäkin täytyy nyt hylät. Mä voin paeta. Mä oon hidas kuitenkin. Aromaterapiaa, voi ihanaa. However you must be destroyed. Pommituksesi. Ei oo perin mukavia. Dynamic punch! Wow. No guard! Okei, mä en tiedä miten tarkalleen lyö noilla pehmeillä palveluilla dynaamisesti, mutta... Nyt loppuu. Tästä yritetään päästä niinku eteenpäin pelissä ja... Nää villitotukset vaan tulee ja... Aiheuttaa mulle... Yeah.
hirveitä probleemia. Se on jotenkin huvittavaa, että sä oot melkein 10 leveli niiden yläpuolella, ja silti nämä wild pokemonit on aika iso vaara suoraan sanottuna. No meidän effort-valvoja kaumonit on mitä on, että me ollaan saatu vähän kaikkialta tätä meidän expo-pisteitä. Mutta musta tuntuu, että tää on liian vaarallinen paikka meille tutkia. Koska täältä saattaa tulla taas Dialga. Mutta... Yeah, ja Dialga voi oikeasti olla aika... Tuusuun! This is too soon, hei! Todellakin too soon. Toi oli jo julmaa, hei. Kuollut Pokemon tulee heti sun luokses, heti sen jälkeen, kun sä oot vapauttanut se. Mut kyllä mä ymmärrän, eihän se otus pitkälle pötki, kun se vapauttaa. Tai no, eihän mä vapautan niitä, mä laitan ne vaan kuolleiden vuoksi. Niin, me ei periaatteessa vapauteta, me pistetään ne laatikkoon. Niin, haisemaan ja kasaantumaan siinä. Ne muuttuu orgaaniseksi materiaaksi, eli mullaksi. Ja multaa voidaan sitten käyttää niille, jotka Champion Leaguean pääsee. Anteeksi. On hyvin pahoilla. Kiitos tästä analyysistä, Arska. Mä annoin hyvän analyysin, hei. Välillä täytyy antaa analyysiä Pokemonesta. Okei, haluatko selittää analyyttisesti, miten elävän tulivuoren elintoiminnot toimivat? Siis puhutaan elävästä tulivuorosta, tarkoittaa varmaan aktiivista tulivuorta. Meinasin lähinnä kameruptia. Okei. Mä en rupee... Mulla ei ole vielä eläinten fysiologiakurssia vielä yliopistossa käyty, että valitettavasti en voi nyt antaa vastausta tähän. Puhutaan sitten, kun musta on tullut vähän viisaampi yliopistouralla näistä asioista. Mä oon perillä niistä joistakin siis suomeksi. Täällä on mukavasti taloja tutkittavaksi. Mitäs sä haluat sanoa? Minä olen game directori ja Pokédexisi on aivan sekaisin. Joo, se on vähän. Kaveri vähän muokkasi sitä. Sä voit syyttää häntä siitä. Jos sä haluat. I hacked into the Pokédex. you hacked the game. Odotas, täällä oli se joku avainjippo. Se olikin suora edessä. Okei. Okay. Wow. Mä halusin varmistua, että missä se oli. Täällä jossain on avain seisomisen edessä. Mut siis, se oli jossain tässä, sen mä tiesin, mutta se olikin lähellä, kun mä kuvittelin. Jahas, kuupeikkojen vuorista, kun puhutaan. Mä olen käynyt siellä monta kertaa YouTube-urani aikana, ja mä en usko, että se on viimeinenkään kerta. Ehkä striimeissä saatan käydä vielä kuuvuorilla. Ei voi tietää. Ei sitä koskaan tiedä. Täältä sai muistaakseni Trick Roomin. Muistaakseni. 92 on Trick Room, mutta mikä se on muuten? Ja tällä kertaa se on... No, kohta me nähdään. Kohtahan me nähdään se. Miksi mä painan sitä mopoa? Mä en halua lähteä ajamaan mopolla sisätiloissa, vaan mä haluan avata valikoon. Elämäni valikko. Wish! Okei. Okay. Kuka toivoo? Okei, me voidaan toivoa. Kenellä on toivoa? Katsotaan. Näillä kahdella ei ole toivoa, kun ne menettää kaikki. Näillä on toivoa siitä, että ne selviää tässä runissa. Näillä ei ole, kun ne pärjää. Ei me mitään toimeen toinen. Me ei pärjätä. Scarlet ja Hajoto vaan on niin paras hyvä kaksi. Paras koputtaa puuta nyt heti, Arska. Noin. Mä hakkasin pöytää, mutta se lasketaan koulutukseksi siis vaan. Mun audesitu ei varmaan tykkää siitä, että mä rupen paukuttelemaan täällä objekteja ympäri taloa. Sitten tuki sellaisia pieniä audioharppauksia. Miten te neiti unohditte avaimen tonne? Niin kuin, kuka tahansa olisi voinut varastaa se ja silleen. Mitä sä haluat antaa mulle palkinnoksi? Valkoisen huilu. Nokkahuilu on nyt... Se meni mun sisarille. Se meni mun sisarille, se nokkahuilu. En tee sillä enää aikuisena mitään. Et sorki. Nyt mulle tulee Vietnam flashback ja koulun musiikin tunnissa nokkahuilun soitosta. Musiikit nyt oli kivoja, kun pääsi pienoja rumpuja paukuttelemaan. Mä menisin melkein hajottaa meidän alakoulun sähkörumut, kun mä paukutin niitä niin kovaa. Mulla oli intoa silloin pienenä. Mulla oli eikö sulla intoa. Muka nykyään ole? Kyllä mä soittaisin rumpuja, jos mulla olisi ne vaan tässä niinku lähelläni ja silleen, mut kun en mä nyt vitti korona-aikana mihinkään lähteä täältä, että kyllä muuten lähtisi. Täällä on näkin kenkiä, eli hardscaleja. 1, 2, 3, radari. So,
Joo, mä totean tuohon nopeasti, kun puhuttiin musiikin tunneista. Meillä... Wait! Arpooko se joka ikisen näkin kengän erikseen? Jos kyllä, niin täältä voi saada aivan älyttömästi. Armor Fossil. Okei. Mut kun se ei oo hardscale, mä tarttisin niitä. Oh boy. Anyway, meidän musiikin tunnit. Mä tulin pikkukoulusta, joka on keskellä mettää. Siellä ei ollut muita soittimia kuin kanteleita ja nokkahuilua. So, me soitettiin nokkahuilua. Perinteitä ja kerran vuodessa Kalevalan päivänä me rämpytettiin kannelta. Perinteitä pitää kunnioittaa, aika perinteisiä soittimia. Joo, joskin mun täytyy sanoa, että mä inhosin kanteleen soittamista. No. Hurt my fingers. Musta oli kiva soittaa kannelta, mutta mä en itse osannut. I mean, mä oon aina pitänyt yllä sitä, että mä en osaa soittaa muuta kuin suutani, so... That was a good one. Mulla on näitä jokereita kuule kaveripiirin täynnä, että mä en oo niistä eroon päässyt, enkä haluakaan päästä. Mun täytyy elämässäni nauraa joka päivä. Mä nauran joka päivä, se on hyvä elämän filosofia. Nauran jollekin asialle joka päivä. Mä olen naurannut enemmän kuin tarpeeksi. Parempi olla iloinen. Joo, mulla on... Mä olen hyvin positiivinen ihminen kuitenkin loppujen lopuksi. Jos ei ihmiset sitä vielä tiedä, niin mä lähestyn aina asioita positiivisen kautta. Mutta sekin saattaa pikkuhiljaa muuttua myös negatiivisempaan suuntaan. Ampharos, mä en tiedä mitä mä teen tälle. No, Minerva on hyvä special defender, mä luotan siihen. Yeah. Minerva pärjää näille kohtuu hyvin. Saispa enemmän voimaa ominoa. Sillä on paljon epäilyttäviä tuulepireitä, jotka auttaa. Thunder Crunch. Tota näkis muutenkin Ampharoksella. Sanoisin. Eikä tarvitse lähteä Pokecenteriin asti, meillä on tossa toi tiski, mihin me voidaan käydä hiilaamassa meidän tiimi. Arja kerää hyvät expat. Se ei kehity vissiin vielä, sillä on vielä vähän matkaa muistaakseni. Also, ne pikkulapset on artisteja, ainakin toi miespuolinen. Nehän vääntelee täällä katoa tota hiekkaa näitä hiekkalinnoja. Ei, hiekkalinnoja, ja. Se on taidetta. Kyllä. Kyllä, kyllä. Oh yes. Sitten on vielä yksi kakara hakattavaksi. I can battle too! No, jos sun pikkuveljes osas, niin osaat säkin. Ja sekin on... Artist Aleksi, sillä on Maitiena. Toi voi jollakin vähän huonompi matchupi. Joo. Maitiena, sitäkään ei ole näkynyt vähän aikaa. Se ei ole Kalarissa, niin ei sitä voi nähdä. Zenhetbat! Nyt oli kyllä jännä iskuvalinta. Mut predictioni hei. Se toimi kuitenkin, you know, headbuttina. So. Jep. Okei, kyllä siellä oli Night Slashikin, se on hyvä, että vaihdettiin. Uusat tuli kivat penalti. Water Puusa. Mighty Ena. En muista saiko sitä Platinumissa koskaan silleen, millään pokeradarilla tai millään. Mä muistan, että mä siirsin sen itse Emeraldista vanhalla DS:llä Platinumiin. Silloin kun mulla oli silleen kunnon Pokemon-tehtaat siellä ja kun on aktiivinen save. Nykyään se aktiivinen savehän on Sordissa. Sitähän mä kerään kaikki nykyiset elukkani. Ja sit katsoo nyt, mitä sit noi DP-remaket hoitaa ton boksupuolen, että tukikohta varmaan jää kans tonne Sordiin, mut siellä Diamondissa tai Pearlissa jommas kummassa. Mä varmaan homman ton Shining Pearlin itselleni, niin veli hommaa sitten Brilliantin, niin mä perustan tukkarin Pearliin. Siellä soitetaan jotain selkeästi. Tai ainakin yritit soittaa. Se soitetaan... löin headsetin lampuun, kun siirryin vähän. Ups. Se löytää vähän sinkkiä maasta. Ja tämmöiset itemit kulutetaan välittömästi, vaikka hetken, mikäs mun rahatilanne on? Mennään katsomaan Arskan pankkikortti. Hänellä on rahaa. Aika paksu pankkikortti. Joo, aika paksu pankkikortti. Joo, käytetään nämä sinkit ennen kuin niitä ei voi enää käyttää. Eli Arjalla kaikki, noin. Minun
uusi hämähäkki, joka osaa lentää, niin tarvitsee vähän sitä sinkkiä, että se voi ponnahtaa vielä korkeammalle ja aiheuttaa sydänkohtauksen paikalliselle asukkaille lentävästä hämähäkkistä. Ja sen, kenen päälle se putoaa. Jos mä en aivan väärin muista biologiasta, koska se ei ole mun erityisalani, mutta hämähäkkien ruumiinrakenteessa oli jotain sellaista, että niiden keho kestää paremmin putoamisen voiman, koska ne putoaa usein. Mä en muista nyt tarkalleen, miten se meni, mutta se liittyi jotenkin siihen, miten niiden elimet oli rakentunut, että ne ei kärsi siitä niin paljon kuin esim. Ihmiset. Mä en muista, onko mulla yliopistossa kurssia liittyen selkärangattomien aikukiva heartmail. Mä en muista, että onko mulla semmoista kurssia yliopistossa, missä käydään just tuollaisten nivelijalkaisten tai selkärangattomien anatomiaa mitenkään, mutta eläinten fysiologiaa tullaan käymään läpi. Ja se varmaan ehkä tulee siinä, mä en tiedä. En ole vielä perehtynyt, mutta biologiaa mulla on luvassa enemmän en kakkosvuonna. Eli siis nyt syksyllä. No, anyway. Kun hopsini siis sain tehtyä tässä taannoin. Kandivuodelle. Gole. Cool Trainer Robin. Ja se rannalla oli kans Robin. Se on se artisti, juoksi tänne, pisti vaatteet päälle kasvuaikuiseksi. Ja nyt se on täällä Cool Trainerina. Huono, säkää, me just vaihdettiin boksuja. Mutta ei se mitään, meillä on tämmönen supersaajan, joka ottaa just kivet niskaan. Se olisi ollut letaali tapa menettää Scarlet. Hyvin todennäköisesti. Mä tiedän, että Mac Punch on parempi, mutta ihan vain poettisissa mielessä sun pitäisi käyttää Rock Smashia. You're gonna make me laugh so many times on this episode, man. Smash the rock. Well, it is a rock. It is a rock. Se kuulostaa jotakin standin nimeltä. It's a rock. Se on kivi. Aha. Toi on myös... Mä en tiedä miksi, mutta It's a Rock on meemi, joka mulla toistuu monissa eri roolipeliyhteyksissä, joka on jostain syystä hyvinkin jatkuva. Also, man, this chicken has a flamethrower. Se on semmonen hot chicken. Hot wings. Yep. Mun yhdellä kaverilla on profiilikuvana Torchikki. Oikein mukavaa. Tai itse asiassa se ei ole enää Torchikki, mutta se on vaihtanut siinä. Kun sehän kulkee nicknameillä Tipu, niin sitten on pakko käyttää Torchikkiä tai sellaista. Tai ainakin silloin, kun hän käytti sitä, niin se oli juttu. Odotan sitä päivää, kun Tipu muuttuu kanaksi. Hänellä on jo sen verran ikää, että voisi jo muuttua kanaksi. Leveli 22. Cross Poison. Nyt annetaan hyviä. Nyt on hyviä. Cross Poison on nyt on jo mehukas setti. Tästä en lähtisi kuule enää vaihtamaan tai mitään. Paitsi jos sopii Outragen, niin sit lähtee. Sit mennään. Tai jotain muuta hyvää, koska Ariadoksen statsit on loppujen lopuksi aika huonot. So, no katsotaan, jos se oppii jotain hyviä stat-apliikkeitä. Jee, kerrankin jakson aikana tapahtuu kehitys. Yes, Arya is evolving. Katsotaan, mikä sen uusi kyky on, koska se varmaan vaihtuu. Battle Armorista vaihtuu mihin abilityin. Jolli on hyvä natura tälle Pokemonille, se on ainakin nyt nopea kuitenkin. Minkälainen sinusta tuli sitten, Arya? Sinä sait plussan. Aha, Battle. Se on melko hyödytön kyky. Joo, ei haittaa. Ei haittaa minun yhtä. Mut nyt täällä on ihan mehevä setti ainakin itsellä, että... Tervetuloa. Toivottavasti selviät. Mä en haluaisi ainakaan tappaa tätä. Eikä muutenkaan haluaisi. Tässä kohtaa se on vielä aika heikko, so. Juu, ei hätää. Minä teen offlineissa semmosen pienen jutun. Aha. Okay. Sillä välin tämä tyyppi on hyvin innostunut jalanjäljistä. Tohtori Jalanjälki. Tykkää siitä. Hän antaa minulle Footprint Ripponin minun Skaetherille. Kiitoksia. Scarlet varmasti arvostaa sitä. Onneksi olkoon, sinulla on hyvä jalanjälki. Voi kiitos, mä oon tosi ylpeä mun jalanjäljistä ja mun jalan koostani ja kaikesta semmoista hassusta, mitä tässä Pokemon-mammassa keksitään. Mä odotan sitä, että mä tuun tähän taloon käymään DPR-makeissa. Mä naama palmuttelen tälle. Miksi sä oot olemassa? Why do you exist? Mut hei, tältä routalta hetkinen, onko tää uusi route, by the way?
Nyt minä kyllä mopoilen tänne hiilaamaan sillä aikaa, niin selvittää asiaa. Mä sitten pari näyttää siltä, että se oli samaa routea. Minä toivoisin jääväni yöksi, mutta on vielä iltapäivä. Eli haluan ilta pienet päikkärit, jotka kestivät 2 sekuntia. Yes. Muistutan tässä kohtaa, koska mä en tiedä, kuinka usein sä muistat katsoa kelloa, aikaraja. Joo, muistan. Joten meidän täytyy... Sure. Juu, ei mitään hätää. Niin, minulla on siis toinen osapuoli tässä talossa osallistuu semmoiseen interviewhun, että sitten pitää vähän niinku turpa kiinni. Ei ainakaan pitää riehaantua, ainakaan. Että nyt puhutaan selkeällä suomen kielellä. Eikä huudeta, eikä innostuta. Seuraavaan 6 minuuttiin ei saa... Vielä saa riehua, mutta 6 minuutin jälkeen ei saa riehua. Mutta hän murhaa minut jälkeenpäin. Ja platinumia ei enää tule. Arskan kanavalla vaan tulee ilmoitus. Platinumin lähetys lopetetaan, Arska kuoli. se voi tapahtua, jos me siis oikeesti blackouttaan tästä runeista. Se oikeesti, that happens. Siitä tulee sitten. Tai ei siitä notification. No mä en usko, että tää korsola nyt tulee pieksemään meitä, so. Ei. Esteban, oh my gosh, you attack that savagely. No, mulla on sumo. Se mottaa se korallia semmoisella rock smashilla, se hajottaa sen karbonaattielukan siitä, joka kävelee 4 jalalla. Ja me saadaan ringe, joten me heitetään se karbonaattikivi takaisin mereen, missä sen kuuluu olla, ja muodostua koralliriutaksi sinnohin ympärillä. Sitten siitä muodostuu uudelleen koralli, ja se muistaa edellisen elämänsä, eikä uskalla enää ikinä tulla rannassa. Niin, ja se muodostaa juuri sellaisen, mihin korallien kuuluu mennä, eli menee mereen ja muodostaa sinne ympärillä valliriutan. Ja sitä ruvetaan kutsumaan Esteban Korsolan valliriutaksi. Kuinka elegantti nimi. Oi kyllä. Täytyy olla jotain alkuperää sille, että miten se on muodostunut, se koralliriutta. Sellainen prosessi kuitenkin kestää satoja vuosia muodostua. Mä en tiedä, minkälaiset ovat meriolosuhteet Sinnohissa, mutta koska me ollaan Hokkaidossa, mihin Sinnoh perustuu, niin täällä on aika kylmä, niin korallit ei tää selviä. Kylmiä paikkoja. Kylmiä paikkoja, mutta marjat ainakin kasvaa täällä. Ne on muutenkin aika tuttuja täällä. Jee, nyt me päästään Bastaria sitten. Jipii. Yeah. Ja nyt täytyy muistaa, me ei saada mennä gymiä lähelle, koska sitten tulee rival battle. Karia me ei haluta tässä jaksossa nähdä, me nähdään Karia ensi jaksossa. Mä en uskalla haastaa direktöörä, koska noita löytyy chatot. Ja luojan kiitos, mulla oli Pokemon kombinaatio offscreenillä, mikä onnistui chatotin voittamaan. Mm-hmm. Herra jumala, mä en luota näihin enää. Mä en uskalla haastaa Pokesetterin pellejä. I don't wanna do that shit anymore. Mut hei, tiiäks minne me voidaan mennä? Me voidaan mennä tutkimaan ihan mitä tahansa paikkaa täältä, kunhan me ei mennä salille. Ja totta kai sun eka valintasi oli mennä tutkimaan marjasatoa. Niin totta kai, koska ne täytyy kerätä. Siis kuka jättää nää marjat tänne kasvamaan? Speedrunneri ehkä voi jättää ne. Jos et sä kasuaali läpipelus tuu kerää näitä, mikä sua vaivaa? You know, onks koskaan ajatellut, että täällä kylässä joku istutti ne marjat, odottaa kaikessa rauhassa, että ne kasvaa, ja sitten täältä juoksee joku tyyppi läpi, kerää ne kaikki marjat, se istuttaa ne uudelleen, ja sitten joku uusi tyyppi tulee ja kerää ne kaikki. Tai mitä jos mä itse menen istuttamaan hänen mailleensa näitä marjoja? Damn. No se voiskin olla. Se muuttaa tilannetta. Se muuttaa aika vahvasti tilannetta. Onks mun superpele ollenkaan? Voisin ottaa itseasiassa Body Gobble. Kun minulla on rahaa. Onkos minulla rahaa erikoisiin palloihin? Totta kai. Otetaan nyt näitä. Nopeita palloja. Ne on niin hyödyllisiä. Harmi, että tässä pelissä on kunnolla dive-puolella. Mä tykkään dive-puolesta. Design on kiva. Kiva sinertävä väri. Näyttää siisteiltä. Ja tässä generaatiossa muutenkin tuotiin uusia pokepalloja mukaan messiin, mitä ei ollut. Tai ne oli tuolla hoenissa, mutta täällä tuotiin muistaakseni muutama uusi tyyppi.
Ja täällä alkaa Road 212. Täällä on itemi, mä katoin sen tästä nopeesti. Jahas se on ilmeisesti. Mä taisin astua sen, ei kun hetkinen. Se on tässä lähellä, siinä täytyy vilkkua semmonen pieni. Tää oli joku aina... Joku on hukuttanut jotain suohon ja se on uponnut hyvin syvälle. Kun siis täällä on Dawnstone yleensä, mutta tää tuli nyt Yellowshard. Täältä saa Dawnstonein, muistakaa hakea se. Saatte teidän DPR-makeihin ja sitten jonkun kivan itemi. Tossa on joku kaveri, mutta mä en uskalla haastaa sitä, koska se johtaa ongelmiin. Konfliktiin ja potentiaaliseen kuolemaan. Täälläkin on itemi. Blockberry. Joku tiputti Marjan tänne lätäkköön. Mä hain sen silti. Arska on sairas mies. Ja sitten se syö sen ja sairastuu. Arska ei sairastu. Annataan mulle Pashoberi. Nyt tulee kaiken näköisiä marjoja. Toi henkilö oli vaan silleen, nokiksä sen Marjan sieltä lammikosta? Please älä syö sitä, syö tämä mieluummin. No siis en mä muutenkaan käyttäisi näitä marjoja niin kun milläkään boksulla. Onko se nappanut female kombiita? If I'll give you macho praise. No, annatko masterpallon vaikka, jos löydän eri värisen ampiaisen? Anteeksi, eri sukupuolen ampparin. Kun siis jännä, että siis kombinaaraat, niistähän tulee kuningattaria. Yleensä tämmöisessä koloniossa on yksi kuningatar. Mutta kun nämä rikkoo sen oletuksen, että pitää olla yksi kuningatar ja kaikki muut on kuhnureita, uroksia siis, niin god damn, there's more queens than more than meets the eye. More beast than meets the eye. Ja nyt meistä tuli sammakko. Oh yeah. Paketti oli vielä saapunut. Mikä paketti? Voitko jakaa vähän tietoja? Tää on kiva paikka. Mutta nyt on varmaan, ehkä se säästetään myöhempään kertaan. Niin. Joo, anteeksi. Menee ääni. Mennään nyt sitten vielä lopuksi tutkimaan tämä talo. Ja mennään vielä hakemaan toi Encounter seuraavalta ruuhikosta, koska meillä on aikaa siihen kyllä loistavasti. Huh. That this Pokemon's not bad, but it's not good either. Hei, mä tiedän, että mun Pokemonit ei oo statsillisesti mitenkään hirveän vakuuttavia. Niin, antakaa minulle anteeksi. Forgive me. No niin, vielä yksi. Vielä yksi Pokemon pitää metsästä. Mikä boksu mulla on kärjessä? Nyt otan kyllä Hajaton, koska se on tarpeeksi kestävä, toisin kuin tämä nahkiainen, joka kuolee hirveän nopeasti. Mitä täällä on? Mitä täältä löytyy? Täältä löytyy vinkulleja. Näet saa muutenkin täällä Platinumissa. Gadrain. Se on vampyyrilokki. Ja sillä on speed boost. Vampyyrilokki, jolla on speed boost. Nyt kyllä haluaisi kehittää sitä näin pelin periksi. Yeah. Okei, sit täällä on tanssiva vesijänis. Täältä saa Marilia. Okei, Shadow Tag. Multa löytyy tämä jo, niin mä voin hakata tämän. Jep. Hajaton hyppää ilmaan, ja sitten kohta se putoaa Marilin päälle. Kaikki sen muut murtuvat. Koko paino on vaan ja ikävä kyllä se ei ole Heavy Slam, se ei paino ei vaikuta. Joo, ja ikävä kyllä Heavy Slam ei ole tässä generaatiossa vielä, niin... Oh yeah, se tuli myöhemmin. Heavy Slam on kyllä hieno. Se on nykyään TR. Sen pystyy opettamaan nyt helpommin. Jahas. Okei, täällä on pallo. Eikä mikä tahansa pallo. Pokepallo, mutta se on väärinpäin ja se on opennut irvistelemään. Se on vihainen siksi, koska se on väärinpäin. Ja se manifestaa jostain itselleen käden, jotta se voi lyödä meitä. Niin, miten tämä taas mahdollista? Siis tämä randomizeri tässä kaikki pistetään
kaikki uskomukset tuhotaan välittömästi ja Hayatokin lentelee täällä ja sumo tippuu niskaan, niin siinä on elämä pilalla sen jälkeen. Harsii! No, sua ei voi ottaa, koska susta tulee dragon. Yeah, se on harmillista. I like horsey line though. No, sehän jäisi Seedraksi, mutta mä en mielelläni Seedraa ota. Vaikka se saisikin Evioliten niskaan, niin ei. Ei tällä kertaa. Elegit. Mä aina pidin Elegitistä, kiitos sen yhden animaatio. Olisiko se ollut se... Se oli semmonen lyhyt elokuva ennen niinku varsinaista Pokemon-elokuvaa, missä ne Ashin, Mistin ja Brockin Pokemonit joutuu jonnekin mettään, ja sitten Elegit tulee niitä helppaamaan sinne. Se oli... yeah, I remember that. Olisiko se ollut sidottuna elokuvaan 4? Mä luulen. Ehkä. Nyt tulee Excessor. Uff, no kyllä se on parempi kuin U-Turn, so... Joo, otetaan se pois. Man! Tää Ariados oppii niinku kaikki parhaat Pokemon poisoniskut. Kyllä. Niinku Beedrillkin kattoo vieressä. I'm gonna joke to you. Aha, Glaimiao. Sä olet ton mies. Niin mä en ikävä kyllä voi ottaa sua. Yeah. Man, mikään ei... Oh. Oh no. Okay, that was a crit. Okay, you deserve a punch in the face. Okei, nyt ei riskeerata enää mitään. Meidän on ikäväksemme jouduttava lopettamaan tämä episodi, koska täällä kissatkin pottuilee mulle. Sieltä hyppää esiin kissa ja on silleen, I am a great psychic cat, ja sitten Hayato mentää sen vuoksi ja mottaa sitä. Minun rakkauteni kissoihin on niin valtava, että minä en voi satuttaa heitä enää. Minä olen emotionaalisesti muutenkin rikkinäinen, vaikka jakson aikana puhut erittäin mukavia ja hauskoja asioita, Arska on silti emotionaalisesti rikki. Ensi kerralla mä nappaan noilta routeilta, missä me käytiin, niin encounterit, ja katsellaan sitten ratkaisu, että lähdetäänkö me salille vai lähdetäänkö me talsimaan tuonne Pokemon-kartanon suuntaan, mistä löytyy ottelijoita ja lisää näitä potentiaalisia encounterita, potentiaalista kuolemaa, vai mennäänkö me välittömästi tonne? Mennäänkö me suolla ensin käymään, ja sitä kautta lähdetään salille? Katsotaan, mitä voidaan ensi kerralla tehdä, mutta joka tapauksessa oikein paljon kiitoksia, että katsoitte tämän jakson, ja me nähdään ensi kerralla seuraavassa Platinum-episodissa, ja se on meidän päivästä. Mor, jens. Siinä. Viekää tää pelle pois täältä. Kuka sen on tänne kutsunut? Mee takas sinne sirkukseen! Hehehehe.